Mut sytytti partioon ensiksi äiti ja sen jälkeen tuli kaverit ja kavereiden jälkeen pääsi itse tekemään ja en mä tiedä, mä oon sitä mieltä, että kun partiossa ei kilpailla muita vastaan, vaan tehdään yhdessä, niin se on se kaikista hienoin juttu, mitä tästä voi saada. Ja sit näkee sen, kun lapset kasvaa ja muuta. Sitä on kiva tehdä, hyvä tehdä ja siitä saa hyvän mielen. Mullekin ehkä partiossa mut saa eniten liekkeihin just tyypit, joiden kanssa tehdään, ja varmaan just siksi, että kun partios ystävystyy, niin siihen liittyy yleensä joku yhteinen haaste ja päämäärä, ja sitten sitä myötä ne ystävyydet on sellaisia aika ainutlaatuisia. Ja sit musta on hienoa, että partio on turvallinen paikka olla pihalla, sekä henkisesti että fyysisesti.